No hei, tällä videolla mä näytän, miten kirjaston skannereilla voi skannata diakuvia ja filmejä. Se skannaus kannattaa aloittaa niin, että avaa tämän skannerin kannen ja täällä on tämmönen valkoinen taustalevy, niin tämä pitää ottaa pois. Tässä on tämmönen pieni nipukka, mitä painetaan alaspäin ja sitten tämä levy lähtee pois täältä. Sitten sitä skannaamista varten tarvitaan tällaiset kehikot. Nämä saa henkilökunnalta tai täällä visiossa se on tuossa kaapissa, josta voi sitten käydä ottamassa nämä. Ja näitä kehikkoja on kolmenlaisia. Normaali negatiivifilmeille on tämmöinen kehikko. Sitten 120 filmeille on tällainen. Ja sitten diakuvia varten on tällainen kehikko. Ja näissä on tämmöinen pieni nipukka tuolla yläosassa, niin se auttaa sitten kohdistamaan nämä kehikot oikealle kohdalle tuossa skannerissa. Eli näin. Se loksahtaa paikalleen. Noin. Ja sitten siihen pitää pistää ne diakuvat tässä tapauksessa. Ja ne diakuvat kannattaa pistää niin, että se skannattava puoli osoittaa alaspäin. Eli tässä on Hervonan kirjastosta tällainen kuva, niin pistän sen tuohon. Ja näitä diakuvia voi skannata 4 kerralla. Sitten kun ne on paikoillaan, niin lasketaan toi luukku. Pistetään virrat päälle tuosta on-napista. Ja sitten ton virtanapin vieressä on tommonen autoscan-nappi. Tässä, niin mä painan sitä ja se alkaa skannaamaan noita kuvia. Diakuvien skannaamisessa 4 diakuvassa menee ehkä joku minuutti tai 2 minuuttia aikaa. Sitten noiden negatiivifilmien skannaamiseen oli tosiaan tällainen. Ja tässä on tämmöiset pienet nipukat taas, jolla saatan avattua näin. Ja sitten tähän voi pistää sen filmin. Tämä kannattaa tehdä jossain tasaisella alustalla. Noin. Ja näitä filmejä voi pistää 2 vierekkäin. Eli sitten toinen tuohon viereen. Pistetään noin. Ja se ei ole niin tarkkaa, mihin kohtaan nuo laittaa. Ja samalla tavalla sitten täällä on tämä kohdistin, niin sen saa pistettyä paikoilleen ja taas siitä autoscan-napista niin se skannaus alkaa. Ja sitten kun se on ruksuttanut aikaansa toi skanneri, niin sitten ne kuvat ilmestyy tänne tietokoneelle. Tonne työpöydälle skannatut kuvat kansioon. Ja sieltä ne voi sitten tallentaa omalle muistitikulle tai niitä voi muokata täällä Vision koneella tai sitten vaikka tulostaa tuolla suurkuvatulostimella. Mutta myös muissa kirjastoissa on käsittääkseni tämä sama skanneri, eli sama toimintaperiaate on kaikissa paikoissa. Sitten täältä koneelta löytyy vielä erillinen skannaussoftakin, jossa on sitten enemmän skannausvaihtoehtoja. Eli se on täällä nimellä skannaus. Ja täältä voi valita sitten Scan Gear-sovelluksen. Mutta tämä automaattinen skannaus toimii aivan hyvin, eli sitä kannattaa käyttää, jos ei halua sen enempää kikkailla tällä
skanneriohjelmalla ja niillä asetuksilla. Ja näin hyvää jälkeä sitten tulee. Eipä tässä muuta. Moro!